molempia täynnä ottelun avaus erään. Ja sen jälkeen tulee puolustuksesta Sami Niku. Heittää siihen maalin eteen ja Virtanen on hieman myöhässä tilanteesta. Ja kiekko pyörii siinä ja siinä menee Ryan Chapolskin nolla. Se on Mikko Virtanen, joka tulee tilanteeseen röyhkeästi. Ja nyt kyllä uinuu totaalisesti Lukon puolustus, kun 2-0-3 on pelattu. JYP antaa kovan paineen. Puolustus nukkuu ruususen unta lauantai-illassa ja JYP iskee.